Mä oon usein miettinyt, että meidän likka on ihan sievää. Mutta se tulisi paremmin esille jossain pienemmässä kaupungissa. Kaikki se, mikä on muille helppoa, on mulle vaikeeta. Elämän pitää olla runoutta. Tommosella pojalla on paljon ottajia. Entäs te? Golfia? Te siis vietätte kesää huvilalla. Pientä hyvää elämää. Kuinka niin pientä? Mun huoleni olisi pois pyyhkästy, jos likka menisi naimisiin. Musta tuntuu, että sä Raimo edusta teidän kanssa just sellaista sydämen aristokratiaa. Voi olla, miksei. Sulotatte. Tällainen valehtelu on mulle hyvin vierasta. Rampe voi ruveta kattelemaan jotakin vähän simpsakampia. Pitääkö mu olla mun koko elämäni tällainen? Ja mihin se viekää ja pitää tällainen? Onko meille kriisi? Voi saatana perkele tätä elämää. Hetki vielä. Mua ahdistaa olla fyysinen olento. Sä oot niin tasapainoinen. Tuut varmaan solmiin onnistuneen avioliiton. Ois siinä tuorettakin ollut. Mä syön tämän vanhan pojan ensin. Sä et ole vielä koskaan päässyt käsiksi tuoreisiin leipiin. Näin on.